Sitten vierailemme pyöräkorjaamossa. Ja katsotaan ensin mitä pojat tekee. Siellä on varaosia. Kävin äsken tuossa maustekaupassa ja chilipölyä oli sen verran ilmassa, että nenä vuotaa nyt ihan kovasti. Täällä on kaikki pyörätarvikkeet järjestyksessä. Siellä on venttiilikumia ihan oikein pussikaupalla. Uutta runkoa, uutta kumia, pumpuletkuja. Hello. Video. Ovo. Rohon näkee. Video ei varannut size. Herra, live bila atau bila. Vieläkös tässä olisi jotain mielenkiintoista? Katsotaanpa. Jaa, täällähän on ihan tämä näyteikkuna. Siellä on laakeria ja pulttia ja mutteria, kaikenlaisia tuotteita. Jarrukahvoja, rattaita, maijereita, pumppua. Kaikkia löytyy.